Nettiasiointi. Nettiilmoittaminen on ilmaista eikä vaadi erillistä lupaa tai erityisohjelmistoa. Tarvitset vain tietokoneen ja nettiyhteyden. Tullin asiointipalveluja voi käyttää sekä tunnistautuneena että tunnistautumattomana käyttäjänä. Yritykset voivat tunnistautua tullin palveluissa verohallinnosta hankittavalla maksuttomalla katsotunnisteella. Ja yksityishenkilöt voivat tunnistautua tullin palveluissa verkkopankkitunnisteilla. Tunnistautumattomana nettiilmoittajana voi antaa vain vienin ja passituksen tulliilmoituksia sekä AREX-järjestelmään saapuvan ja poistuvan liikenteen yleisilmoituksia. Tunnistautumattomana ilmoittajana joudut asioimaan tullissa hakeaksesi viennin luovutuspäätöksen ennen tavaroiden vientiä Suomesta ja saadaksesi poistumisvahvistetun luovutuspäätöksen, kun tavarat ovat poistuneet EUn tullialueelta. Lisäksi ilmoitusten antaminen on työläämpää, sillä et voi käyttää aiempia ilmoituksia uusien pohjana, etkä voi tallentaa keskeneräisiä ilmoituksia luonnoksena. Käyttäessäsi Tullen internet-asiointipalveluja kannattaa aina tunnistautua, sillä silloin kaikki seuraavat nettijärjestelmät ovat käytettävissäsi. Tuonti, vienti, passitus, saapumisen ja poistumisen ilmoitukset, Ahvenanmaan verorajan arvonlisäveroilmoitukset, lupahakemusten käsittelyn seuranta ja sähköisten ilmoitusten liiteasiakirjojen lähettäminen. Ilmoitusten tekeminen ja käsittely helpottuvat, koska useimmissa palveluissa voit käyttää aiempia ilmoituksia uusien pohjina tietyn määräajan. Tunnistautuneen vientiilmoittajan ei myöskään tarvitse käydä tullissa hakemassa tekemiensä vientiilmoitusten luovutuspäätöksiä ja saateasiakirjoja, sillä ne voi tulostaa itse. Passituksen nettiilmoittajana joudut kuitenkin aina asioimaan tullissa passitusta aloittaessasi. Lisätietoja nettiilmoittamisesta löydät Tulin nettisivuilta sähköisen asioinnin alta ja katsot tunnisteesta Tunnistautuminen nettipalveluissa otsikon alta. Nettiilmoittamisen tuki palvelee arkisin kahdeksasta kuuteen. Kesäaikana on lyhennetty palveluaika. Henkilö- ja yritysasiakkaalle on omat palvelunumeronsa. Lisätietoja katsot tunnisteesta löydät verottajan nettisivuilta.